Niin, mulla on nyt tässä Meriteijon yksi ammattilaisista töissä. Mikä sun nimes on? Mä oon Jani Salminen ja mä oon täällä tosiaan kesäisin, mä pyöritän tuota bike parkin puolta ja nyt on talvellakin vähän nää on tuttuja hommia nää. Ja sulla on menossa siinä tämmöset, mikä tää suksen nimi oli oikein? No tää on tämmönen twin dip suksi, että nää on niinku kansankielellä temppusukset. Temppusuksi, twin dip, niin siinä on molemmat, on tuollain kaartuvat noi syst. Sulla on täällä reikiä tai tommosia hahloja ja niitten kautta se porat. Poratko se jokaiseen noihin reijä, mitä noissa on? Eli otetaan tästä alusta. Eli siis tosiaan tässä on semmoinen keissi, että tässä on tullut suksia. Tää on niinku ollut tää side asennettuna. Joo. Täällä aika takana. Joo, ja siinä on noita niin reikiä nyt paikattuna. Jep, niin nyt asiakas toivoo, että hän haluaisi, kun temppusuksissa on tosi tavallista, että side halutaan just ihan keskelle. Okei. Niin nyt me on otettu tässä semmonen 5 senttiä tätä eteenpäin. Aa. Sitten me mitataan tällä tähän oikeaan kohtaan. Just. Oikeaan kohtaan side, ja tää on hyvinkin yksinkertainen, että on tämmönen markkerin oma, niin tässä saadaan oikeisiin paikkoihin. Porattuu siteelle noin ruuvin paikat, ja sit kun kaikki on porattu, niin sit porataan sinne. Tai ruuvataan paikalle. Ruuvataan side oikealleen paikalle ja kaikki naksataan. Mahtavaa. Hieno homma.